Tämän päivän videota, kuten muitakin videoita tällä kanavalla, katsoo vain hyvin pieni osa tilaajista, enintään 1/4%. Valitettavasti useimmat teistä ovat jääneet koukkuun Snapchatiin, TikTokiin, Instagramiin ja jopa Facebookiin lyhyiden videoiden vetovoiman vuoksi, joita ette voi lopettaa selaamasta. Keksinnön äärettömän vierityksen tavoitteena oli tehdä käyttäjien elämästä helpompaa, mutta valitettavasti tämän keksinnön vuoksi monet ihmiset ovat tulleet vaarallisen riippuvaisiksi ristiriitaisista tunteiden annoksista lyhyiden videoiden tarjoamien aiheiden moninaisuuden vuoksi. Amerikkalainen Asa Raskin, tämän ominaisuuden keksijä, katui vaarallista keksintöään ja pyysi anteeksi ihmiskunnalta. Keksintönsä vaarallisuuden vuoksi sitä kutsuttiin internet-ruudiksi. Jatkuva kymmenien erilaista sisältöä sisältävien lyhyiden videoiden selaaminen vahingoittaa vakavasti ihmismieltä, häiritsee hormonaalista ja emotionaalista tasapainoamme ja aiheuttaa psykologista sekavuutta. Nämä voi hämmentää meitä ja tehdä meidät epävarmoiksi siitä, olemmeko onnellisia vai surullisia, optimistisia vai pessimistisiä, rentoutuneita vai väsyneitä. Jos tuhlaat tunteja päivittäin katsomalla lyhyitä videoita eri sisällöillä, olet todella vakavassa tilanteessa ja valitettavasti elämäsi ei parane. Neuvon sinua kurinalaisuuteen pidättäytymällä katsomasta lyhyitä videoita pitkään eri aiheista. Jos tämä päätös on sinulle vaikea tällä hetkellä, suosittelen lieventämään vahinkoa vähentämällä katseluaikaa ja keskittymällä yhteen aiheeseen per istunto katsomalla videoita tietystä kanavasta. On parempi etsiä pitkiä videoita, jotka voivat hyödyttää sinua tässä elämässä tai tuonpuoleisessa. Allahin rauhaa. Rauhaudi syöstettova nafti arti en maugum anmoja siunuun. Et sun siunaukset olkoon teidän kanssanne.